Maaleja Inter! Mikä Ojala? Mitä jää kätellä sketsiottelusta? No ei siitä hirveästi mitään jäänyt. Turpaan 2-1, niin... kyllähän tässä on ollut pettymys iso, eihän siitä hirveästi niinku suoraan matsin jälkeen voinut sanoa mitään. Mutta sitten kun sitä itsekin tuossa katteli kotota, niin kyllähän siinä on myös hyviä juttuja, mutta siinä kävi semmoinen 30 minuutin aika musta pätkä meillä, missä niinku, niin sanotusti peli ratkesi. Se harmittaa. No ainakin voi sanoa, että ihan varmasti itsekin allekirjoittaa sen, että ensimmäinen kerran nyt sun peli nyt loksitti paikalle siinä omalla paikalla. Sun koko ajan on menty eteenpäin, mutta nyt oli jo semmoinen peli, missä niinku oli sitä niitä oikea suorituksia. Oli paljon pallonriistoja, paljon hyviä suorituksia, mutta kun muut pelaajat ei ollut tällä kertaa ihan niinku samassa leikissä mukana ollenkaan. Niin, no joo, siis se tuntui sitten syvältä ja tuli kyllä varmaan kilso juostua. Siinä mielessä voi olla niinku siihen niinku tyytyväiset, että kaikki saa ainakin pistettiin kentällä, mitä niinku jaloista ja kropasta löytyy. Sitten vielä sain sen kavennusmaali onneksi tehty siihen, niin saatiin niinku siinä vielä mahdollisuus vielä pistää se pelitasoihin, mutta ei mennyt lauantain. Siinä on meillä on niinku peiliin katsomisen ja miettimisen paikka, että miksei me joukkueena pystytty niin siihen Tepsi ensimmäisen puoleen vastaamaan. Kyllä he oli ihan eri jalan liikkeellä, mitä me. No, mikä siinä oli syynä siihen, että Tepsi tiesi ihan tarkkaan, miten niinku me pelataan ja sitten me Tepsi pelaa, mutta me ei pelata kuin niinku Tepsi odotti. Niin, no sitäpä, että se on hyvä kysymys, että ei varmaan kellekään tullut yllätyksenä, että Tepsi tekee hommansa ja pistää 100% likoa ja kyttää vastaan. Sitten se meidän niinku pallonmenetykset, mistä niin maalitkin tuli oikeastaan meidän kaikki, niin se just, että me ei olla yhtään balanssissa ja meillä on jätket väärässä paikassa ja me ollaan liian korkealla ja Tepsi pääsee tekemään just sitä, mitä ne halusikin, että iskee vastaan ja heillä on tilaa juosta ja näin. Et kyllä meidän niinku, mun mielestä ensimmäinen juttu on se, että meidän pitää pystyä se oma duuni tekemään niin ylös kuin alas ja varsinkin alas. Et sehän viime kaudella oli iso ongelma, että mitä me reagoidaan, kun meille menetetään pallo. Ja sanotaan, että talven matseissa on niinku, ei siinä ollut mitään ongelmaa, että se tässä niinku kummastuttaa, että miksi nyt näissä matseissa, mitä on ollut, niin jokaisessa kaksi omia ja taas niinku periaatteessa kauduttiin omiin virheisiimme. No mut kuitenkin siinä, sanotaan toisen jakson, niin siinä oli ajoittain, niin se meidän kesken tämä pelikin toimisi niin kuin pitää toimia. Karsia sai viety pallon sinne ja sama Ivan oli todella niinku, tuli hyvin syöttöjä paljon ja muuta, mutta se vaan, että se komponentti ei kokonaan toiminut. Oli vähän sinne vanhana ja alasäden vika, että puolustajat oli puolustajat ja hyökkäjät oli hyökkäjät. Just näin, joo. Kyllä. Ja niin kuin sanoit, niin se, että meidän pitäisi osata just koko joukkueena puolustaa koko joukkueena hyökkäjät. Että se puuttuu. Että siinä ei tosiaan sit puuttu semmoinen niin kuin balanssi kokonaan sit pelistä. Toinen jakso nyt oli parempi, että muutettiin vähän ryhmitys sillä, että minä ja Ivan tultiin ehkä alemmas hakea sitä ja pelattiin enemmän vierekkäin, niin se avasi sitä, että sit oli helpompi löytää meidät ja me pystyttiin pelaamaan eteenpäin. Ja sitten niin kuin nähtiin, niin ei se tarvii yleensä hirveän vaikea olla se hyökkäyssommitelma. Se on aika yksinkertainen, niin alkaa tapahtua asioita. No mutta niin positiivista oli myös se, että olihan me kuitenkin niin kuin ihan hyviä laadukkaita laukauksia, mitkä meni jonkun verran hiukan ohitte. Niitä tuli aika paljonkin pelissä, oli semmoisia tiukkoja hyviä laukauksia eri pelaajilla. Että kyllähän se nyt on edistys ainakin Vaasan pelin nähden kyllä. No on, joo, kyllä. Ja niin kuin, kyllä niin kuin ne tarvittavat tontit oli tehdä se tasoitusmaali. Sitten se on pienestä kiinni, että vähän ohi, että se on sitten miten se laukaus lähtee, lähteekö se puhtaasti vai ei. Ja pitäisi olla vähän pallopomppi niissä tilanteissa vielä sitten, että joku pääsisi vitonsa tökkää se sisään. Mutta toisella puolella siinä mielessä, mikä pitää kanssa sanoa, niin Albi toi meidän peli aika paljon virtaa. Niinku, tollaisia jätkiä me tarvitaan tolla energialla, niinku, että se tuntuu, että meiltä puuttuisi semmoinen niinku, oikea energia tuohon matsiin. Mikä Tepsillä oli, niin kaikilla meillä ei ollut sitä ja mä uskon, että se teki niinku, iso ero. Ei tullut edes tyhmiä keltaisia kortteja lopuksi meille tullut. No ei edes sitä, ja kyllä niin kuin derby mun mielestä se kuuluu, että jos ei muuta, niin perkele, sit joko pallo tai äijä jää, että mennään kunnolla tilanteisiin, että semmonen, niin kuin, semmonen jäi kokonaan pois. No sanotaan nyt, että nyt tulee kaksi semmoista joukkoa, mitkä pelaa hyvin paljon samalla tapaa, eli seuraavaksi on HJK, sitten on Honka myös, niin nyt ainakin tietää se, että ei ole pakko palloa hallita ainakaan, jolle haluaa.
No ei oo, kyllä varmasti niinku klubi ja just myöskin Honka lauantai sit niin tulee halumaan sen pallon, niin siinä mielessä niin ehkä se on, totta kai me halutaan myös hallita pallon, se on selkeä, mutta et mä uskon, että meidänkin tyyppisillä jätkillä, ketä tuolla niinku kentällä on, niin se niinku vastahyökkäyspelaaminen on myös meidän vahvuus. Et toivottavasti me päästään sitä käyttää ja ennen kaikkea se, että meidän pitää oma pää nyt saada taas pidetty puhtaana. Et se, että me annetaan itsellemme mahdollisuus voittaa, niin on tärkeää. Niin seuraava Tepsi-peli, että molemmat Tepsin maalit oli sellaiset, että meillä oli just tullut erittäin hyvä hyökkäys ollut. Ja sen jälkeen Tepsi rankasi välittömästi tosi nopeasti. Että käytetään samoja keinoja HJK:ta vastaan. No just näin. Se just, että pidetään se niinku paketti tiivinä ja sitten odotellaan sitä toisen virhettä ja sitten niinku isketään, kun se paketti on vähänkin auki. Näinhän se menee futiksessa, että silloin pitää iskeä. Käydään vielä HJK. HJK on todella vahva ja nyt se on myös niinku kokenut joukkoa sillä tapaa siellä. Ja nyt on nuori poika hirveän paljon. No, niin Interillä aina HJK on sopinut vallan tosi hyvin. Et Inter aina pelannut hyvin HJK:ta vastaan ja täällä Nurmella. Viime vuonna oli se yksi peli, mikä meni vähän huonommin, mutta keskimäärin aina ollaan. Kun katsoo 2 vuotta taaksepäin, niin ei ole tullut tappioita täällä kyllä. Mitä sä itse näet, kuinka suuri etu meillä on pelata täällä nyt HJK:ta vastaan? No kyllä mä näen, että se on iso etu. Et he kuitenkin pelaa siellä Helsingissä sillä omalla tekonurmellaan, niin Nurtsi on aina niinku ihan eri maailma ja eri pelissä. Kyllä mä uskon, että meillä on tää etuna, että me päästään Nurmelle. Pallo voi vähän pomppia sun muuta, niin se ei ole enää siellä samaa, mitä hekin pelaa siellä kotona, niin he tietää tasan, miten se pallo tulee ja miten se pomppaa sun muuta. Niin tässä on aina se yllätys siinä, että pitää keskittyä niin haltuottoihin ja syöttöihin. Mutta niin kuin sanoit, ollaan saatu hyviä tuloksia heitä vastaan ja jos halutaan keskiviikkona, niin pitää tehdä paljon paremmin hommat, mitä tehtiin tosiaan lauantaina. Mutta heitä vastaan, niin varmasti meillä tulee olla omat saumamme. Niin ja HJK on myös aika ärsytty, koska tämä kupsitappi on varmaan, että aika paljon joukkueen päällä. Ja varmaan on niin kuin, tullaan aika tosissaan tähän peliin tullaan. Ihan varmasti. Ja mitä niin kuin klubin pelejä on nähnyt tällä kaudella, niin he on aika semmoinen ärsyttävä varma konemainen klubi, että he ei ota hirveästi riskejä ja sun muuta. Et he niinku kyttää ja jauhaa ja sitten heillä on kuitenkin laatu joka pelipaikalla, niin he luottaa siihen, että ne paikat tulee ja he niistä iskee, mutta heilläkin on onneksi heikkouksia siinä pelissä. Eli varmasti keskiviikkona vauhdikas peli on? No mä uskon, että meillä kaikilla on niinku hampaankolossa jonkun verran, että pistetään varmasti niin 100% likoa ja Jos ei lauantai lähty taklauksiin, niin keskiviikko toivottavasti sit nähdään sitäkin enemmän. Et joka pallo, joka sentti taistella. Okei, kiitos sinulle Mika Joo. Kiitos. Mamma, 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 maaleja